Romania. Sitten vuoro on Tiitinen ja Reeni Kohda ja Anna Väänänen valmistautuu 6364. Joo. Aina! Hei! Aina! Hei! Mutta se on taas semmonen kohta, että sinne ei kohta saada paljon tosi kiva. Mulla on mieskin oli Vietsossa, niin oh. Oli agility viikonloppu. Joo. Sitten se on ihana kukaan. Samalta joo, sama. Näin saa tietää.